Eduskuntavaalit on ihan kohta ja se saa aikaan tosi kummallisia asioita. No, ylikomissaario Jari Taponen on jälleen härövaihteella. Hän twiittaa ihan kummallisia pohdintoja populismin ja ekstremismin yhteyksistä. Twiitti on sen verran sumeta kamaa, että se päätyy Suomen ykköseksi. Onneksi olkoon, Jari. No, tasavallan pressan kanslia yrittää vielä tomerampaa suomitusta ja saa rouva presidentin eli Jenni Haukio häröilemään Twitterissä jostain niin kuin Minna Canthin vihapuhetta torjuvasta supervoimista. No, jos poliisi outoilee ja tasavallan pressan kanslia outoilee, niin mitä muut instituutiot meillä on, joiden olisi tarkoitus niin pitää yhteiskuntaa pystyssä, suojella demokraattisia periaatteita? Olisiko meillä vaikka media? Mun lempiaihe eli suomalainen, tasapainoinen ja luotettava media. Ja jos mä nyt en näinä vuosina ihan väärin asioita ymmärtänyt, niin median tehtävänä pitäisi olla tiedon välitys. Median tehtävänä ei pitäisi olla pelon välitys, ei kauhun välitys eikä tuskan välitys. Hyvä journalismi ja hyvä journalisti ei lietso paniikkia, vaan puntaroi asioita rauhassa tieteellisen maailmankatsomuksen pohjalta. No nyt Hesari, joka on siis vääntänyt loputtoman monta juttua esimerkiksi venäläisten vaalivaikuttamista, niin ne onnistui kyhäämään vaalikoneen, joka antoi täysin järjettömiä tuloksia. Tämä vaalikone hypersuosi pikkuruista feministipuoluetta, mikä on outo sattuma, koska Hesari myös journalismissaan suosii feministipuoluetta. Ja mikä tässä keississä on ihmeellisintä, niin feministit vastas Hesarin vaalikoneeseen ihan tietyllä tavalla, jossa olisi normaalioloissa ollut heille itselleen tosi suurta haittaa. Mutta tosi ihanien sattumusten kautta vaalikone sattui toimia just siten, että tästä ihan älyvapaasta vastaustavasta olikin heille suurta hyötyä. Ja tämän ominaisuuden takia feministit porhalsi muiden ryhmien ohi. Asiasta nousi aika kova huuto ja Hesari joutui pakoon edes taipumaan ja muuttamaan sitä aparaattiaan. Hesari tuhoaa ensin journalisminsa ja sitten he tuhoaa oman vaalikoneensa. Tässä journalismin tuhoamisessa meni aika monta vuotta, mutta lopputulos on nykyään tosi mehevä. Tästä lehdestä on tullut niin järkyttävän poliittinen, että puolueen lehdet kalpenee sille. Siellä on viheraatetta, translaki, feminismi, intersektionalismi, liittovaltio, lihansyöntikieltoa, maahanmuuton ihanointia, jne. Siis mä itse teen puolueen lehteä, mutta siinä ei ole yhtä tylymättöä kuin Hesarissa. No Yle yrittää kovasti kilpailla tässä, mutta koska niillä ei ole paperilehteä, niin niiden täytyy häröillä telkkarissa ja netissä. Ja yksi Ylen kaikkein hillittömimmistä suvistiimeistä, eli Kioski, teki myöskin vaalikoneen. Ja se vaalikone on niin järkyttävän puolueellinen, että mä en usko, että tollaista on koskaan Suomessa tehty. Kaikki tämän niin sanotun vaalibotin vihreät kysymykset on hyvin vahvasti johdateltuja. Ja jos te haluatte hajoilla oikein kunnolla, niin kannattaa lukea Suomen Uutisten juttu tuosta aiheesta. Se löytyy vaikkapa semmoisilla hakusanoilla kuin, että sakeinta puppua, mitä suomalaisten vaalikoneiden historiassa on koskaan nähty. No, tämän vaalikoneen pääsuunnittelija on vihreissä vaikuttava poliittinen toimija nimeltä Emmi Nuorgam. Hän on profiloitunut julkisuudessa sukupuoli- ja verkkovihakysymysten parissa. Ja kuinka ollakaan tästä koneesta löytyy aika vahva edustus juuri näistä kysymyksistä. Emmistä hetken päästä vähän lisää. No, nyt on käsitelty poliisia, pressaa ja mediaa. Ja meillä olisi vielä vaikka oikeuslaitos. Ja tämä on sopivaa, koska tällä viikolla on kohdistunut aika paljon toimittaja Johanna Vehkoon ja vaihtoehtotoimittaja Junes Lokan oikeustapauksesta. Ja siinä tapauksessa on kyse käytännössä siitä, että onko se ok, että Vehko kutsuu Lokkaa natsipelleksi. Ja tämä konfrontaatio on sikäli mielenkiintoinen, että Vehko on nyt oikein tyypillinen valtamediaedustaja. Hän on Longplayn toimittaja, julkisen sanan neuvoston jäsen ja jopa Ylen faktantarkastaja. No, iso media on joka tapauksessa ottanut tämän oikeuskeissin tosi raskaasti. Ja moni lehtitalo on jo etukäteen ottanut hyvin vahvan kannan sen puolesta, että mikä olisi oikea tuomio. Lisäksi syyttäjää haukutaan, mikä on aika erikoista. Pari nostoa. Eli Journalistiliiton puhis Hanne Aho toteaa, että tämä syytteen nostaminen jo osoittaa suhteellisuustajun puuttumista. Ja että tämä oikeudenkäynti olisi tämän Journalistiliiton mukaan kohtuuton ja nurinkurinen. Iltalehti pistää paremmaksi. Sen mukaan nähdään irvokas puuhasteluhetki Oulun käräjäoikeudessa. Ja nämä koittaa nyt sitten Iltalehdessä ikään kuin maalaisjärkeen vedoten pohtia, että minkä takia tämä käräjä edes käydään, kun sitten Lokka olisi rakentanut näkyvyytensä solvausten ja loukkausten varaan. No, onks asia näin? Jos multa tai keneltä tahansa, joka seuraa vaihtoehtomediaa, niin kysyttäisiin, että
minkä varaan Junes Lokka on rakentanut näkyvyytensä, niin mä sanoisin, että se rakentuu sille, että hän on vastustanut turvapaikkataustaista maahanmuuttoa. No, Aamulehti puolestaan kommentoi vähän aikaisemmin, että tässä oikeuskeississä olisi kyse irvokkaasta tragikomediasta, joka ei ole kunniaksi suomalaiselle oikeusjärjestelmälle. Mutta on itse asiassa tosi poikkeuksellista, että media ottaa näin suorakosukaisesti kantaa avoimeen oikeustapaukseen. Ja vielä kummallisempaa tästä tekee sen, että kantaa otetaan, kun syytettynä on median edustaja itse. No nyt median pitäisi kiihkostaa huolimatta kunnioittaa oikeuslaitoksen arvovaltaa ja pysyä nahoissaan sen aikaa, että tuomio kuullaan. Ja tämä ei ole nyt mikään niin kuin mun oma toive, vaan toimittajien oma ohje itse itselleen. Journalistiohjeista, JSN-ohjeista löytyy kohta numero 35. Ja jos mä vähän hyppään sen kohdan loppuun, niin se toteaa, että oikeudenkäyntien aikana ei pidä aiheettomasti pyrkiä vaikuttamaan ensinnäkin oikeudenkäynnin ja tuomioistuinten ratkaisuihin, eikä ottaa ennakolta kantaa syyllisyyteen. Ja tämä sääntö on ihan simppeli ja selkeä. On ilmeistä, että moni suomalainen media rikkoi tuota ohjetta ja raskaasti. No, kuten monet varmasti tietää, niin jos media rikkoo Suomessa journalistiohjeita, niin kuka tahansa voi kannella asiasta. Mutta nyt sitten ihan eri asia on, että haluatko julkisen sanan neuvosto ottaa kantaa tässä jutussa, jossa tuomiolla on yksi heidän omistaan. Vehko on siis yksi JSN:n jäsenistä. No, tähän ristiriita nyt oli jo etukäteenkin aika ilmiselvää, ja tämän takia Suomen Uutiset kysyi hiljattain JSN:n puheenjohtajalta Elina Grundströmiltä, että no miten tämä kunnianloukkaussyyte vaikuttaa Vehkoon asemaan JSN:n jäsenenä? No ei tullut vastausta. Ei tullut vastausta myöskään varapuhiksilta Paula Palorannalta tai Antti Kokkoselta. Kumpikaan tai kukaan näistä ei osannut sanoa yhtään mitään tästä mediaeettisestä kysymyksestä. Ja siis tämä on ylin mediaetiikkaa valvova instanssi Suomessa. No mennään eteenpäin. Vehko siis sanoi Junes Lokkaa natsipelleksi. Onko tämä liikaa? Onko tämä sun mielestä liikaa? Äskettäin oikeudessa puitiin toista kunnianloukkaustapausta, jossa joku, mä en tiedä kuka se mieshenkilö on, mutta se oli kirjoittanut toimittaja Linda Pelkoselle tekstarin. Ja tekstarissa Pelkosta nimitettiin törkeäksi ämmäksi. No, käräjäoikeus oli sitä mieltä, että ilmaisu täytti halventamisen tunnusmerkistön, ja tämä mies itse asiassa sai sakot kunnianloukkauksesta. No, jos niin kuin törkeä ämmä on kunnianloukkaus, ja se on kirjoitettu tekstariin, niin onko someryhmään kirjoitettu natsipelle kunnianloukkaus? Jos ei ole, niin miksei? Tämä linjanveto on nykylainsäädännön puitteissa aika vaikeaa, ja sitä haluttaisiin näemmä tiukentaakin. Mutta jotta niin tämä voitaisiin käydä säällisessä järjestyksessä läpi, niin oikeuslaitoksen on pakko ratkaista tämä asia. Ja tätä ei voida ratkaista journalistien kollektiivin omalla huutoäänestyksellä. Ja tässä on vielä sekin, että mediahan itse vaatii koko ajan kireempää ja kireempää vihapuhelainsäädäntöä, sananvapauden rajoituksia. Ei he varmaan halua lainsäädäntöä, jolla he suitsis omaa puheoikeuttaan, vaan he tarkoittaa tietysti kansalaisten puheoikeutta. Mutta ei Suomen lakeja voi kirjoittaa siten, että lait koskee nettikirjoittajia eikä toimittajia. No tästä nyt tietysti on puntaris monta juttua. Niistä vähäisin ei ole se, että toimittajat haluaisi edelleen natsitella ja loata niitä, joista ne ei pidä. Ja mun mielestä tätä taustaa vasta ei ole mitenkään kummallista, että media on niin pistoksista tästä tapauksesta. Mutta syyttäjällä nyt on varmaan ollut jotain perusteita tämän syytteen nostamiseen, ja me kuullaan se päätös myöhemmin. Jos oikeus katsoo, että Johanna Vehko on syyllistynyt kunnianloukkaukseen, joka on siis vihapuhumista netissä, niin alkoi sitten niin. Mutta kyllä tämä on aika erikoinen keissi. Yhtenä anekdoottina todettakoon, että siis Vehko on itse tehnyt sen sarjakuvakirjan nimeltä Vihan ja inhon internet. Ja tässä kirjassa on haastateltu erilaisia kokemusasiantuntijoita, joita siis on kiusattu, ja yksi näistä on Emmi Nuorgam. Siis tämä sama henkilö, joka teki sen Yle Kioskin täysin sekopäisen vaalikoneen. No, mä en nyt tietenkään kannusta ketään käyttää rumaa kieltä kenestäkään, mutta aina välillä tuntuu vähän siltä, että kiukkusen puheen kohteeksi ei valikoiduta ihan pelkästään mies- tai naissukupuolen takia. Mutta sitten taas, että sillä, että tekee ihmisten elämää vaikeuttavia täysin älyttömiä poliittisia tempauksia, niin saattaa olla jotain tämän asiakas tekemistä. Tuli nämä tempaukset sitten poliisilta, toimittajilta tai ihan mistä muualta tahansa. No, jotta tämä kokonaisuus olisi mahdollisimman sekopäinen, niin otetaan vielä viimeiseksi tähän eräs niin sanottu kirvelevä ristiriita.
Eli samaan aikaan kun puidaan sitä, että voiko toimittaja sättiä Junes Lokkaa natsiksi, niin yksi toinen oikeustapaus ratkee niin ikään Oulun käräjäoikeudessa, jossa annetaan seksuaalirikosvyyhdin ensimmäinen tuomio. Ja siellä Lähi-idästä kotoisin oleva mies saa käräjäoikeudesta 3 vuotta, 8 kuukautta ehdotonta. Ja tämä tulee siis alle 10-vuotiaaseen tyttöön kohdistuvasta törkeästä hyväksikäytöstä ja törkeästä raiskauksesta. No, näitä alaikäisiin kohdistuvia raiskaustapauksia on pian tulossa lisää Oulun käräjäoikeuteen, ja niitä tulee paljon. Ja nyt niin kuin siis kenelläkään, ihan oikeasti kenelläkään, joka on seurannut vaihtoehtomedioita, niin ei tule yllätyksenä Junes Lokan osallisuus tämän rikossarjan paljastamisessa. No sitten taas toisaalta ne suomalaiset, jotka on tämän perinteisen median varassa, on saanut lähinnä ihmetellä sitä, että miten valtamedia yrittää pois selittää tätä seksuaalirikosilmiötä. Ja jos tämä nyt ei ole onnistunut, niin kuin se ei ole onnistunut, niin Yle on jopa mennyt niin pitkälle, että he väittää poliisin lietsovan pelkoa tiedottamisella. Ja kun nämä 2 oikeustapausta yhdistää, niin tämä yhdistelmä on ihan mieletön. Eli valtamedia niin kieltäytyy käsittelemästä asiallisesti maahanmuuttajien seksuaalirikoksia, mutta toisaalta se käy solvauksella niiden kimppuun, jotka tuo näitä rikoksia päivänvaloon.